Hyvää päivää ja tervetuloa tähän Kysy Ilkalta liveen. Tää on jakso 19 ja pääsin tänään aloittamaan vähän myöhässä. Tässä oli eräitä tärkeitä juttuja menossa, mutta nytten tässä linjoilla. Ja semmonen tärkeä aihe, mistä mä sain kysymyksen tässä itse asiassa, taisi olla viime viikolla, liittyen koulukiusaamiseen. Tää tuli Heidiltä tää aihe. Mä luen sen kohta tarkemmin. Ja tarkoituksena käsitellä siis koulukiusaamiseen liittyvää asiaa joka tapauksessa. Ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että jos on nyt aikuinen, jos sä oot nyt aikuinen ja sua on joskus koulukiusattu, mutta sä et varsinaisesti koskaan päässyt se yli, niin miten tässä hetkessä voisi sitä jollakin tavalla käsitellä? Koen tämän tosi tärkeäksi aiheeksi sillä tavalla, että no, itseäkin on koulussa kiusattu ja siitä on tietyt arvet silloin jäänyt, ne on sitten osannut joskus myöhemmin käsitellä ja ne ei ollut niin kuin varsinaisia kivoja hetkiä. Ja mua kiusattiin aikoinaan sekä sillä tavalla, että koin sen varsinaisen kiusaamisen, sitten semmoista vähän niin kuin leikkikiusaamista, mitä niin kuin mä koin, että mun ystävät kiusas ja mä en ottanut sitä niin vakavana, mutta se aiheutti semmoisia ristiriitaisia tunteita, että onko ne tosissaan vai eikö ne ole tosissaan. Muun muassa se, että kun muistan, kun kerran mua vanhempi kaveri, joka oli niin kuin, mun mielestä niin kuin, mun kaveri siellä, niin hän nosti mut kerran välitunnin lopuksi, niin naulakkoon, siis vyöstä. Sillä tavalla, että mä jäin vyöstä roikkuun naulakkoon. Mä en päässyt sitten itse millään alas. Ja mä olin silloin niin kuin aika pienikokoinen kuitenkin vielä yläasteella. Ja siis pienihän mä oon nykyäänkin. Vaikka monet tulee sanomaan mulle, että hei Ilkka, että onko se noin pieni, että sä somessa näytät isommalta. Siis mä oon alle 170 senttiä pitkä ja mikä iso jättiläinen oo. Ja tavallaan se niin kuin, ehkä se pienuuden tunne on aikoinaan ollut semmoinen niin kuin merkittävä siellä niin kuin kouluaikaa. On niin kuin mua kiusattu monista asioista, muistan, että mua kiusattu mun korvista, että ne on niin isot. En tiedä, siis moni on kehunut mun korvia myöhemmin, mutta mä oon siis käsitellyt sen asian. Mä itse kiusasin mua nenästä, niin mä en tykännyt itse omasta nenästä, mutta koin itteni pieneksi. Se ehkä niin kuin tuli sitä kautta, että miten muut oppilaat suhtaututaan siihen, että oli sitten niin kuin jossain pituusjärjestyksessä aina siellä junon hännillä. Ja muistan, että ala-asteella oli semmoisia aikoja. Ja oli yksi semmoinen varsinainen päivä, että milloin niin kuin, että mä joudun juoksemaan karkuun ja mä oikeasti pelkäsin. Ja semmoisia niin kuin, ei niin kivoja juttuja. Ja sitten semmoista niin kuin, tietysti sanallista, niin kuin, ei kivaa sanoitusta, mitä kuuli aina silloin tällöin. Säännöllisesti kouluaikana. Ja niistä on tosiaan jäänyt omat juttunsa, mutta tällä hetkellä tuntuu tosi kaukaiselta, koska on niitä käsitellyt omalla tavalla. Tästä livestä voi olla toki myöskin hyötyä, jos oot vasta niin kuin kouluajan päättänyt tai oot koulussa tällä hetkellä ja koet jollakin tavalla itsesi koulukiusatuksi, niin varmasti näistä voi olla apua, mutta mä käsittelen tätä enemmän siitä näkökulmasta, että jos siitä kouluajasta jo pidempi aika ja ne arvot on jäänyt todella voimakkaasti sinne päälle sillä tavalla, että niistä ei varsinaisesti ole päässyt eteenpäin. Eli Heidi laittoi mulle tämmöisen kysymyksen, että koulukiusaaminen, josta jää ilman ystävää ja syrjäytyneeksi, niin miten siinä tapauksessa elämän saisi muutettua iloiseksi? Tarvitsisin tähän asiaan sinulta ohjeita. Minua kiusattiin koulujessa moneen kertaan joka koulussa, eikä minulla ole siksi ollenkaan ystäviä. Se ei ole kiva asia. Ja nyt siis käydään tätä vähän läpi. Ihan ensimmäisenä mä haluaisin niin kuin sanoa, että jos sua on joskus silloin aikaa sitten kiusattu, niin mä haluaisin, että sä ajattelet sitä niin, että se tapahtui silloiselle ihmiselle. Kuka sinä olit silloin? Se ei tapahtunut sinun nykyiselle ihmiselle. Eli on tämmöisiä siis tutkimuksia siitä, että kuinka meidän solut uusiutuu. Kaikki solut uusiutuu tietyn aikavälein. Ja käytännössä siis, kun menee X vuotta, niin kaikki sun kehon solut on uusiutunut. Ja tarkoittaa siis sitä, että varsinaisesti se ihminen, jota on niin kuin se fyysinen ihminen, ketä on kiusattu, niin se on nyt ollut silloin lapsena.
se ei ole tapahtunut siis sinulle, joka sinä olet tänä päivänä, mutta sille niin kuin, fyysiselle ihmiselle, joka sinä olet silloin. Okei, tämä voi olla niin kuin, esimerkiksi, jos on ollut niin kuin tämmöistä fyysistä kiusaamista, niin tämä ehkä auttaa siinä ajattelemaan, että se fyysinen kiusaaminen, mitä esimerkiksi mun kohdalla oli, niin se ei ole niin kuin, se ei ole enää, niin kuin, se ei ole tapahtunut sille, kuka sinä olet tänä päivänä, vaan sille, joka sinä olet silloin. Nämä kaikki tietysti on muokannut sitä sun sisiin, sitä kuka sinä olet sisältäsi. Ja jutellaan siitä kohta hetken päästä lisää. Tähän nyt tulee, no itse asiassa mä kerron se hetken päästä yhden tarinan, joka liittyy tähän. Ja oikeastaan heti tähän alkuun haluaisin sanoa, kun kysyit, että miten tässä tapauksessa elämän saisi muutettua iloiseksi, niin tässä mun kirjassa Saa mitä haluat opas oman näköisen elämän toteuttamisen. Mä kerron Saa mitä haluat prosessista ja Saa mitä haluat prosessin vaiheesta yksi. Eli Saa mitä haluat prosessi siis on prosessi siihen, että miten tehdä omassa elämässä mitä tahansa muutoksia tai toteuttaa mitä tahansa tavoitteita, unelmia. Ja tämä vaihe yksi tässä prosessissa on se, että harjoittele olemaan tyytyväinen, onnellinen ja nauttimaan elämästä ennen kuin mikään muuttuu. Ja myöskin tässä tapauksessa niin se muutos, mitä sä haluat, on ikään kuin se, että sä pääset yli tästä koko tilanteesta. Ja jollakin tavalla saa ne haavat parannettua sieltä kokonaan. Niin mä suosittelen, että harjoittelet sitä onnellisuutta ja elämästä nauttimista ennen kuin ne kaikki muutokset tapahtuu. Minkä takia? Sen takia, että vaikka me saataisiin kaikki korjattua ja vaikka, ja voi aloittaa myös niin päin, että vaikka sua ei olisi koulussa kiusattu, niin se ei missään nimessä takaa sitä, että olisi tällä hetkellä onnellinen. Eli voi olla, että sunkin ympärillä on paljon ihmisiä, esimerkiksi jos asut kerrostalossa, siellä on paljon ihmisiä samassa talossa, joita ei ole koskaan koulukiusattu, mutta se ei tarkoita sitä, että ne olisi niin kuin onnellisia. Tai niin kuin se, että jos tämän koulukiusaamisen takia on jäänyt arvet, minkä takia ei ole tällä hetkellä ystäviä, niin voi olla, että sunkin talossa on ihmisiä, jotka ei ole koulukiusattuja, mutta he on siltikin erittäin yksinäisiä omassa elämässään, eikä ole välttämättä ystäviä. Ja sillä niin kuin sillä koulukiusaamisella on taatusti tietty vaikutus, mutta niin kun, se, miten me ollaan jatkettu sen jälkeen, on vaikuttanut asiaan. Joka tapauksessa se vaikuttaa aina, että miten me itse vaikutetaan omassa elämässä, tapahtuupa siellä mitä tahansa. Nyt siis edelleen painotus tähän Saa mitä haluat prosessin vaiheeseen yksi, että harjoittele ottamaan semmoisia onnellisuushetkiä ja ihan niin kuin sä saatat ajatella, mutta en mä voi, kun mulla ei ole ystäviä ja elämä tuntuu onnettomalta ja siellä on ne syvät arvet ja kaikki, niin silti siis ota hetki ja koe onnellisuutta. Ja aluksi se saattaa tuntua tosi vaikealta ja mitä enemmän sä harjoittelet sitä, niin sitä helpommaksi se muuttuu. Eli kun mä oon tätä tuhansille ihmisille järjestänyt tämmöistä minuutin onnellisuushetkeä, niin moni ihminen on kokenut sen vaikeaksi, mutta ehdottomasti semmoinen 95% ihmisistä, yleisesti 95% kokee, että se on sujunut suhteellisen helposti ja että se ei ole niin kuin edes vaikea juttu. Ja nyt tämä ei tarkoita sitä, etteikö se olisi jollekin vaikeaa, vaan mä yritän tällä isolla prosentilla sanoa sitä, että se on jokaiselle ihmiselle mahdollista, riippumatta siitä, että mikä on elämässä tilanne ja mikä elämässä on se tausta. Ja sillä niin kun mä tiedän, että jokainen teistäkin, jotka on nytten tässä tai joka katsoo tätä, niin sä pystyt siihen. Ja miten tehdään se? Niin jokaisella on oma tapansa ja mun ei tarvitse kertoa edes sitä, että mikä se olisi sulle. Mutta jollakin tavalla anna itsellesi oikeus, anna itsellesi mahdollisuus, anna itsellesi aika kokea onnellisuutta. Sen takia, että tavallaan sinne toista vaihtoehtoa. Ja tästä mulla on näitä tarinoita, kun vuoret inspiroi mua tosi paljon. Jostakin syystä ihan lapsuudesta asti vuoret on inspiroinut tosi paljon. Vaikka ihan lapsena mä muistan, kun me eka kerta oltiin jossain Norjassa ja kiivetään vuorelle. Ja mä en uskaltanutkaan nousta sinne, kun siellä oli ampiainen, niin me tultiin sitten alas. Mutta kun mä oon käynyt tuolla Afrikan korkeammalla vuorella Kilimantsaarolla pari kertaa,
Ja se vuori opetti tästä onnellisuudesta kanssa tosi paljon. Eli eka kerran kun mä menin sinne, niin mä olin 7 vuotta odottanut, että mä pääsin sinne vuoren huipulle. Ja sitten kun mä pääsin sinne, niin mä olin palaamassa jo takaisin päin sitä vuoren rinnettä. Ja tajusin, että ei vitsi, mä unohdin nauttia siellä ylhäällä. Mä unohdin kokea onnea siellä ylhäällä. Ja eikö vaan luulis, eikö mieli sano silleen, että luulis, että jos sä oot Ilkka oottanut 7 vuotta jotain hetkeä, että sä pääset sinne huipulle, niin totta kai sä oot onnellinen siellä. No, niinhän sitä luulis, mutta ei. Koska sen vuoren tehtävä ei oo antaa onnellisuutta. Ja tää vuori on nyt metafora siitä, että mitä ikinä sä haluat toteuttaa elämästä, mitä ikinä sun tarvitsis mielessäsi muuttaa, niin, se muutos itsessään ei tuo onnea. Tai jonkun asian saavuttaminen itsessään ei tuo onnea. Vaan onnellisuus on sun tunne, joka tarvitsee itse tajuta kokea. Mä sanon sen tänä päivänä niin, että sun tarvitsee itse tajuta kokea se tässä hetkessä. Ja sillä mä ymmärrän, ja tää koulukiusaaminen voi olla kans nyt metafora, että mitä tahansa sulla on niin rankkaa tapahtunut elämässä. Mä ymmärrän, että se on tapahtunut siellä ja siitä on ne arvet olemassa ja ne arvet ei välttämättä umpeutunut ja siinä on oma niin kun, tervehtymisprosessinsa käytös niin kun edelleen menossa. Ja saa ollakin. Ja se saa jatkua. Eli se tarkoittaa sitä, että sä voit ottaa näitä onnellisuushetkiä ja siltikin sun ei tarvii olla vielä eheytynyt siitä kaikesta. Nyt siis jos jollakin teistä on pieni aika sitten tapahtunut jotain niin kuin sille, niin kuin vakavaa, jollakin tavalla niin kuin traagista, niin ei se tarkoita sitä, että sun tarvitsisi olla täysin päässyt sitä yli, jotta sä voit olla onnellinen. Vaan sä voit harjoitella kokemaan onnellisuutta ihan tässä hetkessä, joka tapauksessa. Sun elämän ei tarvitse olla täydellistä, sun elämän ei tarvitse olla just sellaista, kun sä haluat, vaan sä voit joka tapauksessa harjoitella kokemaan onnellisuutta tässä hetkessä. Ja niin kuin mä sanoin, alussa se on vaikeampaa. Ja niin kuin mä puhun paljon tästä harjoittelusta, koska mä uskon, että sä oot 2 asian summa. Sä oot harjoittelun summa ja sitten ympäristön summa. Niin kuin tämä sanon toisella tavalla. Että sä oot harjoitellut olemaan se ihminen, joka sä oot. Harjoitellut kohtelemaan itsestä tietyllä tavalla, ajattelemaan tietyllä tavalla. Harjoitellut uskomaan itsestä, maailmasta, elämästä tietyllä tavalla. Sä oot harjoitellut toimimaan, tekemään asioita tietyllä tavalla, harjoitellut itsellesi tietynlaisia tapoja, hyviä huonoja tapoja. Ja se mitä sä oot harjoitellut, niin sä oot tullut siihen tosi hyväksi. Mutta vastaavasti sä voit mitä tahansa lähteä harjoittelemaan nytte ja siinä ei tarvi heti onnistua. Ja mitä enemmän sä jotain harjoittelet, eikö vaan, siinä tulee paremmaksi. Ja nyt se toinen mikä vaikuttaa aina on se ympäristö. Ja jos me tullaan sieltä esimerkiksi koulukiusatusta ympäristöstä, niin silloin se saattaa vääristyä sillä tavalla, että me ollaan annettu se ympäristön vaikuttaa itseemme negatiivisella tavalla. Ja niin kun, se on tapahtunut. Ja voi olla, että se koetaan, että mulla on vähän niin kuin se ympäristön vankeja, koska meillä on semmoinen kokemus siitä, että se ympäristö sai sen voimakkaasti sen paha olla. Ja sillä niin kuin ympäristö vaikuttaa aina, mutta me pystytään sillä omalla harjoittelulla vaikuttaa sitten siihen, että miten me päästään eteenpäin. Ja sillä siis mun tärkeä vinkki on se, että harjoittele sitä onnellisuuden kokemista. Ja se voi olla myöskin, kun sä kaipaisit, että miten saa elämän muuttumaan niin kuin iloiseksi, se voi olla myöskin ilon harjoittelemista. Mutta mä tykkään lähteä tästä onnellisuudesta, koska sitä, mä väittäisin näin, että suurin osa meistä haluaa olla onnellisia elämän aikana. Ja sillä, niin kun, koska että jos sä koet onnellisuutta, niin sitä kautta myöskin sieltä kumpuaa se ilo. Ja tärkeä pointti tosiaan, edelleen mä alleviivan sen, että älä, niin kun, jos tuntuu, että on tietynlainen parannemisprosessi päällä, niin älä odota, että se on ohi, jotta voit kokea onnellisuutta, vaan onnellisuutta voi kuka tahansa ihminen alkaa kokemaan ihan mikä tahansa päivä ja voi kokea mikä tahansa päivä, riippumatta siitä, että missä tilanteessa on omassa elämässä. Miten se tehdään? Niin tehdään yhdessä nyt. Otetaan minuutin onnellisuushetki sen takia, että ei vaan puhuta siitä, vaan niin kuin, mun mielestä on hölmää jättää niin kuin kokematta se, kun se on mahdollista kokea just saman tien. Ja sillä, miten tämä tehdään, niin otetaan minuutin onnellisuushetki silleen, että mä laitan tästä kellon käyntiin, jolla on minuutin ajan niin onnellisia kuin pystytään tässä hetkessä olemaan. Ja siis, menisin sanoa sitä, että niin kuin, tämä on niitä asioita, mille kannattaa ottaa se aikansa. Ja tämä minuutti on suhteellisen lyhyt aika, että tämä ei ole ajasta kiinni. Mutta otetaan, mä en ottanut tänään vielä onnellisuushetkiä. Tai tavallaan otin, mä olin tuolla avannossa käymässä ja siellä mä olin tosi onnellinen tuossa auringonpaisteessa. Mutta
mutta kiinnostaa niin kuin oikeasti uusi onnellisuushetki. Niin otetaan nyt onnellisuushetki. Ja tää lähtee YKK. Nyt omaan tapaan suu kiinni, niin kuin ihan hiljaa omassa mielessään. 1 minuutti, lähtee. Okei, se oli minuutin onnellisuushetki ja voitte laittaa vaikka jotain merkkiä tai kommentteja, että miten se oma onnellisuushetki meni siellä. Vitsi tulee tosi, itselle ainakin tulee tosi rauhallinen olo, hyvä olo. Ja siis se on jännä, kun mä oon tehnyt tätä vuosien aikana, vaikka olisi minkälainen kriisi elämässä päällä, niin se, että sen kriisin aikanakin tajuu välillä ottaa, että okei, nyt mä otan tuosta kriisistä lomaa ja otan tämän onnellisuushetken. Niin se auttaa jaksamaan tosi paljon paremmin sitten siinä kriisissä. Meille tulee väistämättä elämässä erilaisia kriisejä, haasteita, tragedioita, mitä ne onkaan. Niin tämä auttaa voimaantumaan tosi paljon niiden keskellä. Kun sä, itse asiassa iso voima, sitten kun sä itse saat sen oman kokemuksen siitä, että ei vitsi joo, mä voin kokea tämän onnellisuuden jollakin tasolla, pienellä tai suurella tasolla, riippumatta siitä, että missä tilanteessa mun elämä on. Ja se tuo semmoisen tietynlaisen rauhan ja antaa voimaa uskoa siihen, että pystyy selviämään oikeastaan mistä tahansa. Ja tämä tietysti lisää koko elämän onnellisuutta. Ja ajattele, 1 minuutti. Ja tämä on mun suositus. Ota joka päivä 1 minuutin onnellisuus. Ja tämä nyt, niin kuin alkuperäiselle kysyjällekin, Heidille, eli tämä olisi se, millä mä lähtisin rakentamaan sitä iloisuutta siihen omaan elämään. Rakentamalla onnellisuutta joka päivä, vähintään 1 minuutin onnellisuushetkellä. Onko vaikutusta, jos otat vaikka kerran tunnissa minuutin onnellisuushetki? Mä uskon, että sillä on iso vaikutus ja se voi niin kuin mahdollistaa sen, että onnellisuus kasvaa niin kuin todella voimakkaasti, todella nopeasti. Ja kun mä oon tehnyt tätä vuosien ajan, niin siis se, että silloin kun mä aloitin kokeilemaan tälleen onnellisuutta, niin se oli ehkä vaikeampi päästä. Ja toiseksi se, että ne onnellisuuden tasot, mihin tällä hetkellä pääsen, ne on uskomattoman paljon korkeampia kuin mitä silloin niin kuin alussa. Eli harjoittelua tämän kanssa, niin sillä päästään jo eteenpäin. Nyt mä katson ihan nopeasti kommentteja välissä ja sitten jatketaan tätä samaa aihetta. Eli tänään on vaan tämä yksi, mutta todella iso aihe, koulukiusaaminen. Satumaista ajattelua sanoa, sellaisenkin voi kai rinnastaa kiusaamisen, kun ei vaan oteta joukkoon, jätetään yksin. Kyllä, siis... niin kuin kiusaamista niin monenlaista ja sillä ehdottomasti se, niin kuin, että jos jätetään ulkopuolelle, niin se on tietyllä tavalla. Ja moni, niin kuin, mä koen, että siellä nuorena niin kuin sitä on niin kuin osattu sulkea niin kuin ikävällä tavalla toisia pois. Että hei, sanotaan vaikka, hei, sä et kuulu meidän joukkoon. Ja ehkä tajuta sitä, että miten paljon ne pienet sanat vaikuttaa. Ja niillä voi olla oikeasti todella... pitkäkantoisia seurauksia. Eli joku saattaa kärsiä sitä vielä 10 vuosien päästä, vaikka se olisi tapahtunut vain kerran, mutta että se on jäänyt niin voimakkaasti omaan mieleen. Hyvinvointifiilissä on tärkeä aihe. 9 vuotta koulukiusattuna myös opettaja väheksyy aina ammattiapua trauman purkuun. Hyvä, että olet saanut apua. Ja Shima Hikara from Tokyo. Hi to you as well. Katsotaan, missä täällä on. Ja Satu sanoo, tämä muistutus tuli supertarpeeseen. Kiitos Ilkka jälleen. Ihana nähdä Satu sua linjoilla ja oleppa hyvä.
Ja Marek sanoi, nyt mä tajusin, miksi tää on jotenkin vaikeeta mulle. Aina kun mä tunnen onnen tunnetta, niin silloin se tuntuu musta niin voimakkaasti, etten voi olla hiljaa paikallaan silmät kiinni. Ja hei, ei tarvi olla silmät kiinni, ja toki ei sun tarvi olla paikallaan, että yleensä kun mä ekaa kerran valmennuksessakin tehdään tää minuutin onnellisuushetki, niin mä pyydän siinä tekemään sen paikallaan hiljaa. Sillä tavalla, että oppii, että se onnelle voi kokea ihan vaan omassa mielessä, ilman tarvii olla mitään niin kun, ulkopuolista juttua siihen. Mutta mä väitän, joo, että onhan ne helpompi, niin kun, että sun on suurimman osan ihmistä varmaan helpompi kokea onnellisuus tällaisessa upeassa auringonpaisteessa, kuin mikä on tänä päivänä versus se, että tekee sen vesisateessa. Eli sillä ympäristöllä ja ympäristötekijöillä niin kuin vaikutusta ja myöskin sillä, että oot sä liikkeellä tai näin. Että on helpompi ihmisten kokea vaikka onnellisuutta, kun ne pomppii trampoliinilla, kun on jossain sohvalla lytyssä. Mutta tärkeää siis, että sä opit löytämään sen oman tavan. Mutta mä korostan siis, joka kerta kun mä harjoitutaan tätä onnellisuusminuuttia, niin mä korostan sitä, että sen pystyy kokemaan se onnellisuuden ilman, että tarvii varsinaisesti tehdä mitään muuta kuin mielessä kokea sitä. Ja tämä siis sillä, että saat sen voiman siihen, että sä voit kokea sitä missä tahansa, milloin tahansa. Mutta sitten jos sä haluat oikeasti harjoituttaa onnellisuutta vielä voimakkaammalle tasolle, niin joo, ilman muuta kannattaa hyödyntää kaikki liikkuminen ja mitä ikinä sä haluatkaan niin kuin tehdä sille, että voit boostata sitä omaa onnellisuuden kokemista. Okei, okay. Hikaru Shima Japanista meillä mukana. Hienoa. Welcome. All right. Unfortunately, this is in Finnish and this is about being bullied in school. What we are talking about today. Jatketaan. Toivottavasti saitte tästä vaiheesta yksi kiinni. Osallisteista saattoi olla uusi asia. Se löytyy tärkeänä asiana, että saa mitä haluat kirjasta. Mä sanoin, että se on tämän kirjan tärkein aihe. Tämä kirja auttaa sua ohjaamaan itseäsi elämässä eteenpäin ja toteuttamaan elämässä haluamisi asioita. Mutta se vaihe yksi, että harjoittelu olemaan tyytyväinen, onnellinen ja nauttimaan elämästä, niin kuin mikään muuttuu, niin se on ehdottomasti ton kirjan, jos se ei tärkein, niin tärkeimpiä aiheita. Okei, mennään eteenpäin. Mä lähtisin siis tosta korjaamaan sitä tämän hetken elämää ja myöskin tietyllä tapaa menneisyyttä sillä, että kokee sitä onnellisuutta tässä hetkessä. Sen lisäksi mä lähtisin niin kuin päätöksen kautta toteuttamaan uudenlaista elämää. Nämä on siis hyvin pitkälti nyt nämä ajatukset. Ne tulee itse asiassa täältä Saa mitä haluat -kirjasta. Jos haluat oppia näitä lisää, niin laita Saa mitä haluat -kirja lukulistalle tai kuuntelulistalle. Tuo löytyy eri noista äänikirjapalveluistakin. Eli se, että niin kun aina kun sä koet, että sä oot elämässäsi tilanteessa, missä sä et halua olla, niin mä tiedän, että sä pystyt pääsemään siitä tilanteeseen, jossa sä haluat olla. Ja jos sä oot pitkä, ja tää koskee myös vaikka sä oot pitkä ollut siinä. Eli jos kouluajasta on vaikka 20 vuotta, ja sieltä sä oot kantanut sitä niin kun, ikävää oloa mukana, ja se on vaikuttanut jatkossa sun elämään, niin mä uskon, että jos sä teet tänään päätöksen, lähtee muuttamaan sitä, niin sä pääset siitä tilanteesta eteenpäin. Päätöksessä, nyt puhutaan hetken aikaa päätöksestä. Päätöksessä on ihan äärettömän suuri voima siinä, että sä teet päätöksen muuttaa sitä omaa elämää. Ja tästä, no mä otan kirjasta ton tarinan Tuijasta. Tuija on mun hyvä ystävä ja hän aikoinaan tuli Saa mitä haluat -valmennukseen, oli omassa elämässään semmoisessa tilanteessa, että oli töissä, missä hän oli palannut hyvin pitkälti loppuun. Ja sitten hän teki valmennuksessa lauantaina päätöksen, että hän jää pois siitä työstä. Ja varsinainen irtisanoutuminen hän tapahtui vasta sitten maanantaina, mutta se mitä hän kertoi, että siellä valmennuksessa tapahtui lauantaina, oli se, että sen päätöksen jälkeen hänestä tuntui semmoinen, että niin kuin paino lähti hänen hartiolta pois, hän sai vapaammin hengitettyä ja se tuntui niin kuin välittömästi. Ja sitten tosiaan ne varsinaiset askeleet niin kuin sen päätöksen jälkeen tapahtui vasta tulevina päivinä. Mutta se päätös itsessään toi iso voima. Ja nyt sillä, jos sulla on mitä tahansa, on se koulukiusattu tai joku muu niin kuin juttu, mitä sä kannat mukanasi, tehdään päätös nyt yhdessä tässä, että nyt päätetään, että jätetään se taakse ja nyt ruvetaan suunnittelemaan elämä ihan uudella tavalla. Riippumatta siitä, miten sä oot tullut tähän pisteeseen, niin nyt päätös, että nyt mä luon elämästäni semmoista, kun mä haluan. Nyt mä siirryn eteenpäin. Nyt mä jätän tietyllä tavalla sen menneisyyden taakse ja mä lähden eteenpäin.
Ja voi olla, että sä koet, että ei, mä en pysty vaan lähtemään nyt eteenpäin, että mä en ole vielä valmis siihen. Ok, sitten ei tehdä sellaista päätöstä. Mutta jos susta tuntuu, että mä oon ihan tarpeeksi kauan kärsinyt tästä asiasta, mä oon ihan liikaa vatvonut tätä, mä oon ihan liikaa ollut siinä ikävässä tunnetilassa, mä oon ihan liikaa syyttänyt itseäni siitä, mitä on tapahtunut, mä oon ihan liikaa syyttänyt muita siitä, mitä on tapahtunut. Mä oon ihan tarpeeksi saanut tästä asiasta, mitä mä oon käsitellyt niin monta vuotta tai niin monta vuosikymmentä. Nyt päätös siirtyy eteenpäin. Miten se päätös tehdään, sä voit vaikka sanoa itsellesi mielessä, että nyt mä päätän lähteä elämässä eteenpäin. Ei silleen, että no, mä päätän kokeilla, katsoa, että tulisiko tässä mitään, vaan sanot itsellesi voimakkaasti, vahvasti omassa mielessä, että mä päätän lähteä tästä eteenpäin. Ja eteenpäin siirtyminen, siis voimakas päätös siitä, että sä päätät siirtyä eteenpäin. Ja usein ihmiset päättää siirtyä eteenpäin siinä vaiheessa, kun ne on saanut tarpeekseen. Silloin siitä saa niin kuin ikään kuin voimaa lähteä eteenpäin, kun on käynyt sen tietyn polun ja todennut, että okei, mä oon käynyt tämän polun, mä oon saanut tästä tarpeekseen. Ja sit päätös lähtee eteenpäin. Ja tässä tärkeänä osana, että sä pääset eteenpäin, niin toi päätös. Ja sit toisena juttuna, anteeksi antaminen. Anna itsellesi anteeksi. Anna itsellesi anteeksi sitä, niin kun se, että sä oot käsitellyt näitä asioita ja sä oot surrut niin paljon ja sä oot ollut siinä ikävässä tilassa. Niin kun, sä oot tehnyt sen parhaasi, mitä sinä pystyt ihmisenä. Koska veikkaan, että ihan sama mitä meille elämässä tapahtuu, niin jossakin vaiheessa sitä prosessia me syytetään itseämme siitä, mitä on tapahtunut tai miten elämä on mennyt. Jos ei syytä siitä, mitä on tapahtunut, niin sitten siitä, että miten me ollaan kohdeltu itseemme tai miten me ei olla annettu itsemme elää tai jotain. Niin anna ihan ekana anteeksi itsellesi. Tärkeä anteeksi anto itselle siitä, että kaikki on ok. Kaikki on ok. Sä oot tehnyt parhaas ja sä oot hyvä just sellaisena kuin sä oot. Sitten toinen anteeksi antaminen, mikä saattaa olla vaikeampi antaa. Ja jos et sä siihen valmis vielä, niin älä tee sitä vielä, mutta jos sä oot valmis, kokeile vähintäänkin. Kokeilemalla testaa, että oot sä valmis. Niin se, että anna anteeksi niille, jotka sä koet, että on jollakin tuolla vastuussa siitä, mitä on sulle tapahtunut. Eli ne, jotka on sua aikoinaan kiusannut, niin anna niille anteeksi. Ja jos sä oot joskus antanut anteeksi, mutta sä oot siltikin kantanut sitä kiusaamista vuosikausia mukanasi, niin anna nyt uudestaan anteeksi. Se on jollakin tavalla saatat ehkä kokea, että siitä tulee jopa niin kuin helpottuneempi olo. Eli lähetä jollakin tavalla mielessäsi anteeksi anto heille. Ja yksi niin kuin tapa, miten mä teen sen, niin on se, että mä kuvittelen mielessäni ne ihmiset, kenelle mä haluan antaa anteeksi. Ja sitten mä sanon sen mielessäni tai sanon ääneen, että mä annan teille anteeksi. Ja mä jollakin tavalla näen, että kuinka se anteeksi anto menee heille. Joskus saattaa olla sillä tavalla, että jos joku on tehnyt sulle pahaa, niin me ajatellaan, että sen kyseisen ihmisen pitäisi tulla meidän luokse ja antaa anteeksi. Todellisuudessa esimerkiksi se, että jos joku on, niin kuin puhuttiin tässä aikaisemmin, jos joku on sulle sanonut vaikka koulussa, että sä et kuulu tähän ryhmään ja on ajanut sulle silleen pois, niin hän ei välttämättä edes tajua, että mitä hän on aiheuttanut sulle. Ja hän on elänyt niin kuin elämänsä toisella tavalla ja ei välttämättä tiedä edes aiheuttaneensa kiusaamista. Moni siis kiusaa ja siis osa ei edes tajua, että mitä ne on tehnyt. Ja osa tietysti tajuakin, että mitä ne tekee sillä hetkellä. Ja moni koulukiusaaja, ja tämä on tärkeää muistaa kanssa, että moni koulukiusaaja, joka on kiusannut kouluaikana, niin ei niiden elämä välttämättä ole sen parempaa, valitettavasti. Eli ne kärsii omanlaisista muista jutuistaan. Eli voi olla, että siihen kiusaamiseen on ollut omat syynsä, ja he on joutunut silloin käsittelemään niitä, ja he on joutunut sen kouluajan jälkeen käsittelemään sekä niitä asioita, mitkä on saattanut johtaa siihen kiusaamiseen, mutta joutunut käsittelemään myöskin sitä, että minkä takia he on kiusannut ja mitä pahaa he on aiheuttanut muille.
saatte kiinni. Eli meillä niin kuin maailmassa on tavallaan sitä, niin kuin kaikki kärsitään loppujen lopuksi omalla tavalla. Tai sille mä ajattelen, että haasteita me ei voi elämässä millään tavalla välttää, ja kärsimystäkään me ei voi millään tavalla välttää, niin tulee niin kuin matkan varrella joka tapauksessa. Ja sillä niin kuin, jokaisella on ne omat tarinat ja omat polkunsa, mitä on käytävä läpi. Ja sillä, jos sä ajattelet koulukiusattuna, että niillä koulukiusaajilla olisi ollut helpompi elämä, niin todennäköisesti ei ole. Ja voi olla, että niillä on yhtä vaikeaa tai vaikeampaa kuin sinulla. En voi tietää. Mutta se, että niin kun, ei odoteta, että he tulee pyytää anteeksi antoa tai mitään sellaista, vaan tärkeintä on se, että itse käsittelee ne asiat itsessään. Tälleen mä ajattelen sen. Ja sillä niin kun, tärkeämpää on se, että itse antaa sen anteeksi, että käsittelee sen oman jutun sisällä. Siis tämä perustuu ihan samaan asiaan kuin se, että joskus me ollaan vaikka parisuhteessakin saattaa olla, että me ollaan vihaisia toiselle jostakin asiasta. Ja voi olla montakin päivää vihaisia ja sitten mennään toisen luokse ja se toinen ei edes tiedä, että sä oot vihanne. Saatko se kiinni? Ja haluttaisin vaikka, että hän pyytäisi anteeksi, mutta hän ei edes tiedä, mitä hän on tehnyt. Ja ei hän tiedä, että hänen kuuluisi pyytää anteeksi. Eli ollaan itse luotu pään sisällä joku tietty skenaario ja näin. Siis se, että mitä sä olet luonut itse omassa mielessäsi kiusaamisesta matkan varrella, niin se on tapahtunut sinun pääsi sisällä. Ja ne kiusaajat on siitä tietyssä vastuussa. Ja sitten loppujen lopuksi, äkään totta kai tämä liian raskaasti, mutta niin kun, sä oot kuitenkin vastuussa itse siitä, mitä sinä pyörittelet pääsi sisällä. Se on sitä, mitä sinä olet harjoitellut. Ja tällä tavalla esimerkiksi se, että jos joku on koulussa sanonut sulle jotain ikävää kerran, mutta sä oot jäänyt toistamaan sitä vuosikymmenten ajaksi päähän ja kuunnellut sen jatkuvasti ikävämmällä ja ikävämmällä tavalla, niin joo, se kiusaaja on vastuussa siitä, mitä hän sanoo kerran, mutta sä oot vastuussa siitä, mitä sä oot toistanut niiden vuosien ja vuosikymmenten ajan ihan jatkuvasti päässä. Ja toki se on lähtenyt siitä kiusaajasta, mutta siis se, että otetaan vastuu myöskin siitä, että mitä me itse tehdään itsellemme. Ja tosiaan, tämä ei tarkoita sitä, että se koulukiusaaminen olisi ollut tai ne pahat sanat olisi millään tavalla ollut oikeutettuja. Ei sitä, vaan niin kuin mä haluan auttaa sua eteenpäin. Ja se omalla tavalla lähtee siitä, että sä tunnistat, että mitä sä itse teet itsellesi. Ja siinä se, että miten sä itse olet nämä vuosien ajan pyöritellyt päässäsi niitä asioita. Ja sillä mä sanon, että anna itsellesi anteeksi se, mitä sinä olet tehnyt itsellesi. Ja on aika siirtyä eteenpäin. Todeta, että nyt on aika siirtyä eteenpäin. Ja tosiaan myöskin tärkeää, että jotta sä saat nuo ajatukset pois, niin anna mielessäsi anteeksi niille ihmisille, jotka ovat vaikuttaneet sinun elämään ikävällä tavalla. Lähetä niille anteeksiannot. Ei niin kuin oikeastaan niiden takia, vaan ihan itsesi takia, että sulle tulee helpompi olla. Ja en mä tiedä, mä uskon siihen, että tietyllä tavalla me kaikki ollaan täällä yhtä, ja jos sä mielessäsi lähetät anteeksiannon jollekin, niin kuka tietää, vaikka se menee oikeasti perillekin. Ja voi olla, että se jollakin tavalla vapauttaa myöskin hänen elämää. Ja vaikka joku olisi meitä kiusannut joskus, niin en mä tiedä, mä uskon hyvään ja mä haluan uskoa siihen, että meidän kuuluisi ajatella hyvää toisistamme. Että kaikki on tehnyt aina parhaansa niillä omilla resursseillaan ja voimavaroillaan. Ja ne ihmiset, jotka mua aikoinaan kiusannut, niin mä toivon niille pelkästään hyvää. Että niin kun he on tehnyt, mitä he on tehnyt. Ja se on, niin kun, se on parasta, mitä he on silloin pystynyt tekemään, vaikka se onkin ollut ikävää. Mutta mä toivon pelkästään hyvää heidän elämää, en mitään pahaa. Ja lähetän niille, voin nyt lähettää hyvää tässäkin hetkessä, koska toivon oikeasti sitä. Moska, että sillä, että miten me toivotaan niin kun, niille ihmisille tai kaikille ihmisille tässä maailmassa, niin se myöskin heijastuu takaisin siihen, että miten me itse pystytään elämään ja miten se oma elämä muodostuu. Katsotaan teidän kommentteja välissä. Marika sanoi, mä haluan sanoa sitä ulos, sanottaa, ai, että tuntuu niin onnelliselta oloa, äänenpaino mukaan. Hyvä. Milloin saan sen paremmin tuntumaan, mutta varmaan harjoittelu auttaa mua tässä. Kyllä, eli toinen onnellisuusjuttu.
Marika sanoo, on vaikeaa antaa anteeksi. Ajattelin, että miten olin niin tyhmä, typerä. Miksi annoin tilanteen mennä niin pitkälle? Miksi annoin mennä itseni sen takia niin huonokuntoa? Joo, ja ymmärrät, että se on vaikeaa. Harjoitellaan sitä anteeksi antamista sekä itselle että niille muille. Jos tuntuu, että ei ole täysin valmiiksi siihen, niin tee se niin hyvin, kun sä pystyt tänä päivänä tekemään. Armollisuus mukana. Mulla on muu tilanne kuin koulukiusaaminen, mutta tämä aihe pätee munkin tilanteeseen. Tämä varmasti pätee moneen tilanteeseen. On vaikea antaa anteeksi itselle, kun siitä seurasi niin paljon huonoa itselle, että edelleenkin toivon siitä. Ja silti niin kun, anna anteeksi, jotta sä pääset eteenpäin. Ja Katisena ei pysty, oli niin rankka kiusaamiskokemus, 65% kaupungin pennuista kiusasi. Hei, mahtavaa, Katia. Mä voisin ehkä tähän liittyen nyt sanoa, että sit 35% ei kiusannut. Eli yksi kolmasosa ei kiusannut. Ja nyt muutamia siis esimerkkejä siihen, että me ei välttämättä, tai harva meistä on ollut koulussa kaikkien suosiossa. Eikö totta? Ja siellä voi olla niin kuin, ajattelen ne koulun suosituimmatkin oppilaat, sitten on ollut niitä ei-suosittuja, jotka ei ole välttämättä tykänneet siitä suositusta. Kukaan ei saa koskaan niin kuin semmoista kaikkien hyväksyntää. Tai ehkä jotkut saa. Nuorena me saatellaan ankariakin niin kuin toisia nuoria kohtaan. Mut tämmöisiä niin kuin klassisia juttuja, mitkä on vaikuttanut tosi voimakkaasti mun ajatteluun, niin on se, että esimerkiksi niin kuin kun valitaan Amerikan presidentti, Amerikka nyt vaan esimerkkinä, että niin kun siellä on kuitenkin yleisesti iso osa siitä koko valtiosta, jotka ei halunnut sitä kyseistä ihmistä presidentiksi. Ja tietty osa vaan halusi. Tämä näkyy siis joka ikisessä presidentinvaaleissa. Eli samaan aikaan, kun joku pääsee johonkin tommoseen valta-asemaan, niin samaan aikaan siellä on myös iso joukko ihmisiä, jotka ei olisi halunnut siihen virkaan ja ikään kuin vihaa kyseistä ihmistä. Ja Amerikka ehkä silleen, niin kuin, mä en tiedä, onko Suomessa ihan samanlaista jakoa ja asettelua, mutta Amerikassa se on ehkä niin kuin voimakkaammin näin. Sitten toinen, niin kuin, tämä on se tarina, mistä mä tuossa aikaisemmin sanoin, että kerron myöhemmin, niin vaikutti. Mä olin silloin tuossa 15 vuotta sitten tuon Anthony Robbinsin seminaarissa Lontoossa. Ja siellä oli semmoinen juttu, että oli semmoinen tyttö, jota oli kiusattu koulussa. Ja hän oli siis nuori tälläkin hetkellä. Ja siitä ei ollut sitten kouluajasta niin kuin montaakaan vuotta. Hän meni sinne lavalle, Toni avusti häntä siinä asiassa. Silloin hän sanoi, että kun koulussa on niin kuin, niitä nuoria, jotka ei hänestä tykkää yhtään ja kiusaa häntä. Ja sitten Toni kysyi, että kuinka paljon niitä on. Ja mä nyt en muista, niitä oli, niin kuin, niitä oli ehkä 10 tai joku tämmöinen aika pieni. Sitten Toni kysyi, että kuinka paljon siellä koulussa on muuta ihmisiä. Ja sitten siellä oli niin kuin niitä joitakin satoja. Ja sitten okei, että niin kuin, ja sä laitat nyt huomioon siihen, että siellä on ne X määrä, jotka ei tykännyt susta. No sitten siinä seminaarissa oli ehkä 14 000 ihmistä. Ja sitten Toni kysyi, että kuinka moni täällä niin kuin, tykkää tästä tytöstä ja niin kuin, että niin kuin pitää häntä hyvänä tyyppinä. Ja sitten 14 000 ihmistä on silleen, että joo me. Ja siis sillä tavalla, että saatiin niin kuin näkemään tämä kyseinen tyttö se, että tässä maailmassa on muita ihmisiä. Että se ei haittaa, jos on se tietty ryhmä, joka ei tykännyt. Nyt tämä saattaa vaikuttaa todella voimakkaasti elämään negatiivisella tavalla, että jos sä vuosien ajan tai vuosikymmenten ajan otat sieltä sen mallin, että koulussa, vaikka se olisi 65%, jotka ei tykkää susta. Ja mä väittäisin näin, että se on enemmän se oma kokemus myöskin, että kokee, että ei ole tykättyjä joukossa. Ja sitten kiinnittää huomioon vaan siihen, että okei, nämä ei tykkää. Ja unohtaa sen, että unohtaa kääntyä katsoa siihen suuntaan, missä on ne ihmiset, jotka tykkää susta. Kun mä ajattelen sen näin, että siis kaikki ei tarvitse tykätä musta. Ja se on ollut tärkeä siirtyminen itselläkin elämässä. Varsinkin kun siis tämä työ, mitä mä teen,
Niin alussa mä yritin tehdä tätä sillä tavalla, että niin kuin ikään kuin että saada kaikki tykkäämään musta. Tai niin kuin sillä tavalla, että kokea, että koko porukka tykkää. Ja sitten mä tajusin, että ei sitä voi tehdä sillä tavalla. Että mä voin muokata itseni, tai se ei ole oikein muokata itseni sillä tavalla, että kaikki tykkäisi. Vaan niin kuin mun tarvitsee tehdä sitä, mitä mä teen. Ja toiset tykkää, toiset ei tykkää. Ja jos mä haluan niin kuin päästä niin kuin tässä työssä itseni vaikeamman kautta, niin silloin mä kiinnitän huomiota kaikkiin kriittisiin kommentteihin, niihin ihmisiin, jotka ei tykkää musta, niistä, jotka haukkuu mua. Ja siis totta kai mä saan niin kuin säännöllisin väliajoin viestejä, jotka on niin kuin hyvin kriittisiä ja ei niinkään mukavia lukea. Jos mä eläisin pelkästään niiden kommenttien kanssa, niin ei olisi kiva olla. Mutta mä laitan huomioon siihen hyvään. Ja niin kuin esimerkiksi teihin, jotka olette nyt tässä liveessä, jotka jollakin tavalla hyödytti tästä. Kaikki ei varmastikaan hyödy tästä. Ja se on ok, kun mä pyrin tekemään tätä niille, jotka saa tästä sitä, niin kuin mitä ne tarvitsee. Ja samalla tavalla, jos sulla on jäänyt se arpi sieltä niin kuin koulusta, että muut ei ole tykännyt susta, niin käännä nyt viimeistään se huomi niihin ihmisiin, jotka on sun ympärillä, jotka tykkää susta. Ja jälleen kerran, voisin sanoa näin, että maailmassa on se 7 miljardia ihmistä. Niin kun, jos sä koet, että sä oot yksi ja kukaan ei tykkää susta, niin mä väitän näin, että se ei ole totta. Se on sun pään keksimä todella suuri valhe. Et, niin kun, ja sä saat ajatella nyt, mutta Ilkka, sä et tiedä mun elämää, koska niin kun, niin kun ne ihmiset, ketä mulla on niin mun ympärillä, niin kukaan ei tykkää musta. Ok, sit on niin. Mutta se ei ole kaikki maailman ihmiset. Että jos se, niin kun se ympyrä on pieni, jos sulla on pieni ympyrä ja siinä pienessä ympyrässä ihmiset ei jotenkin tykkää susta, niin sitten niin kun kasvata sitä ympyrää. Se vastaus löytyy sieltä, kun menee sen ympyrän ulkopuolelle. Ja lähtee näkemään niitä ihmisiä, jotka on sen ympyrän ulkopuolella. Ja siellä on taatusti ihmisiä, jotka tykkää susta. Ja vielä, koska meidän mieli huijaa meitä niin monella tapaa. Ja yksi on tosiaan siis se, että jos sieltä lapsuudesta on tullut semmoinen malli, että ihmiset ei tykkää musta, ja sä oot lähtenyt sitä pyörittää, niin voi olla, että sulla on ikään kuin semmoiset lasit, jonka läpi kun sä katsot sitä nykyistäkin ihmispiiriä, niin susta tuntuu, että ne ei tykkää susta. Sä saatat katsoa niiden koulukiusatun ihmisen lasien läpi ja niin kun sä arvioit sitä, miten he kohtelee sua. Sä katsot kriittisesti siihen, että miten ne sanoo sulle. Sä katsot kriittisesti heidän tekstiviestit ja sä katsot kriittisesti heidän ilmeet, eleet sillä tavalla, että sä otat ne negatiivisesti, että okei, että se ei tykkää musta. Jos se ei vastaa heti sun viestiin vaikka, niin että siihen menee niin kun vaikka monta tuntia kauemmin, kun sun mielestä olisi pitänyt vastata, niin sä ajattelet, että sen takia ne ei vastannut heti, koska ne ei tykkää musta. Joka todellisuudessa on siis, jos joku ei vastaa sulle heti, niin mä en usko, että se ei tarkoita sitä, että ihmiset ei tykkää susta, vaan sitä, että heillä on oma elämä. Ja he vastaa sitten, kun he ehtii. Eli toisin sanoen se, että jos joku ei pidä sun vaikka yhteyttä, niin ei se tarkoita sitä, että hän ei tykkää susta. Se kyseinen ihminen saattaa ajatella vaikka joka päivä. Niin kuin niillä ihmisillä on vaan omaa elämä. Ja mulla on siis hyvä ystävä toi Kokon Tomi. Me ollaan siis viimeksi nähty joskus ennen joulua. Ja me asuttiin tuossa yhdessä vaiheessa yhdessäkin. Ja siis silleen, että mulla puhutaan usein siitä, että meidän ystävyys on. Ja että niin kuin, jos ei me ehitä olla yhteydessä, niin sit me ei ehitä olla yhteydessä. Koska me tiedetään, että kummallakin on oma elämä. Ja nyt me ollaan järjestelmässä taas, että päästään näkemään ja viettäisi kunnolla niin kuin yhdessä aikaa, koska niin kuin jotenkin oikein ikävä niin, kyseistä ystävää. Ja me löydetään se oma aika. Mutta niin kuin se, että ei, niin kuin ollaan sovittu, että ei tarvitse koskaan olla huolissaan, jos ei ehditä näkemään tai ei ehditä soittele. Sitten ei ehitä, koska kumpikin tiedetään, että kummallakin on omat jutut. Ja nyt siis se mielenvalhe, mitä sä oot saattanut syöttää itsellesi, tai ne lasit, on se, että sä näet vääristyneesti tämän hetken ihmiset, jotka on sun ympärillä. Ja sillä, niin kun, jos sä mietit kenen tahansa ihmisen kohdalla, joka on sun ympärillä tällä hetkellä, että tykkääkö se susta,
niin sä et voi tehdä sitä päätöstä itse omassa mielessäsi, että se ei tykkää susta. Tai siis voit, mutta sä hankaloitat omaa elämää ihan hirveästi sillä. Ja se perustuu sun omaan mielen kokemukseen. Eli se, mitä olisi hyvä tehdä, niin on se, että jos sä haluat oikeasti tietää, että tykkääkö joku susta, niin kysy. Kysy ihan suorilla sanoilla, että hei, että tiedätkö, tai sä voit sanoa se vaikka näin, että tiedätkö, musta tuntuu siltä, että sä et jotenkin tykkää musta. Ja nyt tämä saattaa olla pelottava sanoa, koska sä pelkäät sitä, että mitä jos se sanookin, että se ei tykkää musta. Jos se sanoo sillä tavalla, tai se rupeaa kiertelee, kaartelee, mistä voi päätellä, että ehkä siinä on sitten jotain totta, niin sit on niin. Ja tämä perustuu siis, tämä sit on niin, ja tämä perustuu siihen, että kaikkien ei tarvitse tykätä susta. Kaikkien ei tarvitse tykätä musta. Mutta maailmassa on taatusti ihmisiä, jotka tykkää susta. Ja mä en edes tunne teitä kaikkia siinä, mutta niin kun, mä uskon, että mä tykkään susta. Niin kun ilman, että mä oon tavannut sua. Koska mä haluan tykätä susta. Mä haluan tykätä susta, koska mä uskon, että sä oot todella upea tyyppi. Ja nyt sä saat ajatella, mutta et sä Ilkka tunne mua, niin et sä voi tietää, että tykkäät sen. Mutta no, nähdään joku päivä, niin sittenhän se näkee. Joka tapauksessa kaikkien ihmisten ei tarvitse tykätä toista. Minkä takia? Koska me ihmiset ollaan erilaisia. Me ollaan kaikki erilaisia. Ei meidän kaikkien tarvitse tulla toimeen keskenämme ja tarvitse tykätä toistamme. Mutta me voidaan löytää niitä ihmisiä, jotka tykkää meistä ja joista me tykätään. Ja jos ei sulla ole sellaisia ihmisiä ympärillä, niin iso tsemppaus täältä lähtee etsimään. Ja monet, niin kuin, mä uskon, että sä oot kiinnostunut itsensä kehittämisestä, kun sä oot kuuntelemassa mun liveä, niin tarkoittaa sitä, että niin kuin, jos sä haluat muita samanhenkisiä ihmisiä, niin tää on se syy, miksi mä aloin 2007 järjestämään Suomessa itsensä kehittämisen tapahtumia. Uskalla innostaa yrityksen alla ruvettiin järjestämään itsensä kehittämisen tapahtumia. Sen takia, että itsensä kehittämistä kiinnostuneet ihmiset pystyisivät pääsemään niin kuin, tapaamaan toisiaan. Ja nyt vaikka ei pystytä järjestämään, niin kuin, että meillä on just saa mitään haluat valmennus viime viikonloppuna, joka oli etänä, niin mä haluan itse asiassa kannustaa siihen, että vaikka ei ole niitä varsinaisia live-tapahtumia, esimerkiksi viime viikonloppuna etänä järjestetystä saa mitään haluat valmennuksesta, saatiin joiltakin osallistujilta palautetta, että ne vaihto enemmän puhelinnumeroita tuossa etävalmennuksessa kuin siinä, kun ollaan samassa hotellissa, samassa huoneessa. Niin kun tällä hetkellä, jos sä ajattelet, että no kiva kun on korona, niin ei pääse edes tapaamaan ihmisiä, ei voi nyt tutustua uusiin ihmisiin. Se on jälleen kerran mielen huijaus. Ei ole semmoista aikaa, kun ei voi tutustua uusiin ihmisiin. Voi tutustua niin kun, erilaisten online-tapahtumien kautta tänäkin päivänä. Ja oot tervetullut meidän tapahtumiin tutustumaan. Ja mä tiedän, että meillä on hyvää porukkaa ja sieltä löytyy ihan taatusti jokaiselle niin kuin joku hyvä tyyppi, kenen kanssa pääsee niin kuin juttelemaan. Mutta siinä tärkeänä juttuna, jos sä haluat löytää niitä ihmisiä sun ympärille ja ystäviä sun ympärille, sun tarvitsee itse valmis, niin kuin, olla valmis ottamaan niitä ystäviä elämään. Niin kuin se ei toimi niin, että sä ikään kuin estät ne, vaan sun tarvitsee itsekin olla valmis. Eli mentiin jo enemmän tuohon aiheeseen, että kun on kiusattu koulujassa moneen kertaan, joka koulussa eikä ole sen takia ollenkaan ystäviä, niin mä ymmärrän sen, että silloin on ollut se tilanne. Mutta nyt kannattaa tässäkin asiassa päättää, että miten sä haluat tilanteen olla ja lähteä etsimään uusia ystäviä. Ja sitä varten kannattaa miettiä, että minkälaisia ystäviä sä haluat elämään. Mä uskon, että sä löydät elämässä niitä asioita, minkä sä määrittelet itsellesi, että mitä sä haluat löytää. Niin kerro itsellesi, että minkälaisia ihmisiä sä haluat löytää ympärillesi. Minkälaisia ystäviä. Ja minkälaista aikaa sä haluat viettää heidän kanssaan. Ja mä oon ihan varma, että sä löydät niitä. Ja niin kun mä en halua, että kukaan on yksin. Ja jos sä pidät sen samaa ajatusmallia, että mulla ei ollut koulussa ystäviä, kuka ei tykännyt musta tai 65% ei musta tykännyt. Pidetään sitä vaan koko loppuelämä ajan, niin silloin on vaikea ystävystyä ihmisiin. Mutta aika siis kääntää huomio uuteen suuntaan ja siihen, että missä on ne ihmiset, kenestä mä voin tykätä. Missä on ne ihmiset, ketkä tykkää musta. Ketkä on ne ihmiset, kenen kanssa mä voin viettää kivaa aikaa.
riippumatta siitä, missä sä asut, niin niitä ihmisiä on mahdollista löytää. Ja tota, niin kuin lähtee etsimään. Ja tota, niin kuin sanoin, esimerkiksi meidän tapahtumat on yksi vaihtoehto siihen, koska mä tiedän, että tässä on ihmisiä, jotka haluaa tutustua uusiin ihmisiin, jotka on voinut käydä hyvin samanlaisia tarinoita läpi ja haluaa viedä elämää eteenpäin, niin rohkeasti vaan mukaan. Ja näistäkin liveistä, niin kommentoikaa ja laittakaa toisille ne viestiä. Ja huom, sit jos joku ei vastaa sulle, niin, tai joku niin kun, ei halukaan kaverata sun kanssa, niin edelleen se, että kaikkea ei tarvitse tykätä. Niin kun, eti edelleen ne ihmiset, jotka tykkää. Kyllä mä tiedän, että kaikki ei tykkää musta. Eikä sen ole väliä, kun mulla on paljon ihmisiä ympärillä, jotka tykkää musta. Miten se on tapahtunut? Sillä tavalla, että mä oon jatkanut tutustumista. Ja niin kuin, tehnyt elämässäni asioita. Jatkanut sitä asioiden tekemistä. Yksi tapa kohdata ihmisiä on se, että tekee elämässään haluamiaan asioita. Ja sitä kautta kohtaa niitä ihmisiä, jotka on tekemässä niitä samoja asioita. Nyt vielä kaksi asiaa, mitä mä haluaisin käydä läpi. Eli toi oli yksi tärkeä asia, toi ihmisiä riittää. Sitten seuraava on se, että menneisyys voimavarana. Eli siis se, että mä uskon siihen, että me voidaan kaikki nämä ikävät tilanteet elämässä me voidaan kääntää jollakin tavalla voimavaraksi. Nämä on semmosia, mä käyn näitä enemmän tuolla mun rohkeuden voimaverkkokurssilla ja mielenhallinnan voimaverkkokurssilla, miten me voidaan kääntää menneisyyttä voimavaraksi. Mutta lyhyesti sanottuna, sitä, että jos sä oot tullut joskus kiusatuksi, niin sä oot tässä näin. Sä oot hengissä ja elossa edelleen. Ja sä et ole välttämättä, jos sä oot murehtunut niitä asioita sen koulun jälkeen jatkuvasti, niin et ole välttämättä siellä, missä sä haluaisit olla. Mutta sä oot kuitenkin hengissä ja elossa. Eli tietyllä tapaa sä oot selvinnyt siitä kaikesta. Ja nyt olisi aika se, että päätä kääntää se voimavaraksi. Että sä oot piru. Piru vieköön. Sä oot sua on kohdeltu ehkä huonosti, mutta sä oot selvinnyt siitä. Ja sä oot tässä näin. Ja rupea katsoa sitä, että mikä on se voima, minkä sä oot saanut sieltä. Tai mikä on se, mitä sä oot oppinut siitä. Ja voi olla esimerkiksi, että sä oot oppinut sen, että niin kuin ikäviä ei ihmisiä ei kannata kohdella ikävällä tavalla. Niin kuin mitä tahansa, niin kuin lähdet kääntää sitä kokemusta omaksi voimavaraksi. Mitä kautta? Sitä kautta, että lähdet kokemaan siitä, että mitä sä oot oppinut, millä tavalla se on antanut sulle voimaa, millä tavalla se on tuonut sulle jotain. Nyt jos sun mielessä on suoraan, että ei Ilkka yhtään mitään, niin jälleen kerran se on sun mielen huijaus, toisaalta se on sun mielen ensireaktio, sun mieli vähän vastustaa, että ei Ilkka väärä suunta, niin anna sen reaktion tulla. Ja edelleen istu alas, mieti, mitä hyvää on seurannut siitä, että sun on koulukiusattu. Mitä jotakin hyvää. Koska mä uskon, että mulla on syystä kohdattu ne asiat, mitä mulla on kohdattu ja tultu täksi ihmiseksi, joka me ollaan. Koska sä oot kuuntelemassa tätä liveä tai katsomassa tätä tallennetta, niin ilmeisesti sulla on joku koulukiusaaminen, mistä sä haluaisit päästä eteenpäin, jolloin tarkoittaa sitä, että sä olet valmis siirtymään eteenpäin. Sun ei ehkä kuulunutkaan aikaisemmin tehdä sitä, vaan että se on tarkoitus tapahtua nytte. Ja sä voit katsoa, että mitä se on tuonut hyvää. Ja kun mennään tästä eteenpäin, niin miten sä voit käyttää sitä voimavarana, mitä sulla on tapahtunut? Sanoit, että siitä voi olla, että sä ajattelet, että siitä ei ole seurannut kuin kurjuutta. Joo, voi olla, että sä ajattelet näin, koska sä oot vielä siinä kurjuuden tilassa. Mutta niin kuin, katso, mitä hyvääkin siitä on seurannut. Ja niin kuin, hyvä tarkoittaa esimerkiksi just sitä, että mitä sä oot oppinut siitä. Sä oot voinut oppinut tosi paljon. Esimerkiksi voi olla, että nyt sä oot oppinut, että ihminen voi tehdä oman olonsa todella kurjaksi. Ja sitten sä oot, että mutta eihän toi yhtään kiva oppi. No se oppi siinä on se, että jos sä tajuat, että sä oot itse luonut niin kuin kiusaamisen jälkeen 20 vuotta sitä omaa kurjaa oloa, tai mikä aika se onkaan, että niin kuin sä pystyt itse vaikuttaa siihen ja sä pystyt tekemään sun tulevaisuudesta erilaisen. Eli se on iso oppi. Se on vaan tullut sen ikävän kautta, mutta se on iso oppi. Toivottavasti saatte tästä kiinni. Eli siis on monta erilaista tapaa kääntää se menneisyys voimavaraksi. Ja mä tiedän, että se on mahdollista ihan missä tahansa asiassa.
Katsotaan välissä teidän kommentit. Miten voisin lempeämmin ajatella? Autatko sanoa, että mitä ajattelisin noiden mun ajatusten tilalle? Kokeilepa itse. Marika on mun useammalla verkkokurssilla nyt oli rohkeuden voimassa tossa ja saa mitä haluat on nyt menossa. Niin, mä uskon, että sä tiedät, että mitä sä voisit sanoa. Ja jos sä haluat, että mä annan sulle konkreettisen vinkin, että mitä tarkalleen sanon lempeämmin, niin hyödyntää myöskin tätä yhteisöä. Laita asia, mitä sä sanot itsellesi tarkalleen tuohon kommenttina, että miten tämän voisi sanoa lempeämmin. Ja heitä se. Katsotaan, askel parempaa. Niin tärkeää, rypeäminen ei auta mitään, siinä tekee vain halla itselle. Hyviä näkökulmia, miten käsitellä asiaa. Kiitos, hei. Kun katson omaa isäni, näen sen kiusaamisen joka hetki. Isäni ammatti oli se, miksi mua kiusattiin, isäni oli opettaja. Hyvä. Ja toi on tietysti ikävä asia, koska toi, niin kun, se on vaikuttanut sitten sun isäsuhteeseenkin ja tavallaan sun isä on syytön tähän ja se on vaikuttanut niin kun monen asiaan. Ja tärkeetä, Kati, että sä lähdet purkamaan niin kun iso oppi tuossa on nyt se, että sä niin kun ymmärrät, että miten nämä asiat liittyy toisiinsa. Mutta se ei tarvi olla noin, koska toi kaikki muodostuu sun omassa mielessä. Niin kun rohkeasti uskalla päästä sitä irti. Niin kuin sanoin, kaikista asioista mä uskon, että me päästään eteenpäin, kun me ollaan valmiita pääsemään niistä eteenpäin. Tai miten me saadaan elämässä haluamme asiat, sitten kun me ollaan kasvettu niiden asioiden mittaiseksi, me ollaan valmiita pääsemään niihin. Eli se on oma prosessissa. Sillä sun ei tarvitse syyttää itteesi, ei kenenkään teistä, että miten pitkään tässä prosessissa on mennyt. Siihen on mennyt just niin pitkään, kuin siinä on mennyt. Ja Byron Katien itse asiassa sanoin tänä aamuna tämän Saa mitä haluat -verkkokurssin live-puhelussakin, että Byron Katien tämmöinen voimalause, joka selittää elämän tapahtumat. Ja mä käytän tätä todella paljon ja tämä on muuttanut mun elämän merkittävästi. Tämä yksinkertainen ajatus. Että miksi näin tapahtui, koska näin tapahtui. Miksi mua koulukiusattiin, koska mua koulukiusattiin. Miksi mulla kesti pitkään päästä pois siitä koulukiusaamisesta, koska mulla kesti pitkään päästä pois siitä koulukiusaamisesta. Miksi se on ollut mulle trauma, koska se on ollut mulle trauma. Saatte sitten kiinni, että se, miksi jokin on tapahtunut, niin se on tapahtunut, koska se on tapahtunut. Sillä on ollut tietty syy ja tarkoitus. Ja piste, me ei tarvitse tietää sitä koko syytä. Riittää, että me tiedostetaan, että se tapahtui, koska se tapahtui. Esimerkiksi jos nyt sä oot kärsinyt 30 vuotta tai 40 vuotta koulukiusatuksi tulemisesta, ja sulla ei ollut ystäviä, niin miksi niin tapahtui? Koska niin tapahtui? Ja nyt sitten tästä eteenpäin on uusi aika. Sä päätät, minkälainen aika se on. Hyvä. Omasta kokemuksesta voin sanoa, minua on kiusattu alakouluikäisenä paljon ja yläasteella liityin itse kiusaajien porukkaan. Ei ollut työkaluja käsitellä omaa pahaa silloin, siksi purin sen toisiin. Jes, näin se monesti niin kuin tapahtuu ja niin kuin niillä kiusaajilla on omat ongelmansa. Mutta me ei välttämättä nuorina ymmärretä sitä, että niin kun, ja osaa ymmärtää, että ne on jollakin tavalla kasvanut henkisesti pidemmälle, että ymmärtää, että ei jaksa lähteä siihen kiusaamiseen mukaan, siis niin kun niiden kiusaajien kiusatuksi tulemiseen mukaan, kun ymmärtää, että niillä on ihan omat ongelmansa niillä kiusaajilla. Jes, Kati sanoo, totta puhut asiaa, hyvä. Askel parempaan sanoa samoja ajatuksia, varsinkin kun asuu maantieteellisesti kaukana. Välillä nuo on hirveän tuttuja ajatuksia, mutta ne hälvenee, kun soittaa tai viestit kulkee. Hyvinvointifiilis on liikuntui, osuu ja oppus kovaa. Nyt on aika hankkia uudet lasit ja katsoa ympärille. Hyvä. Huippua, jatketaan paras live ikinä. Kiitos, mukava kuulla. Ja hei, jos tiedätte jonkun ihmisen, joka on kärsinyt koulukiusatuksi tulemisesta, niin lähettäkää sitten live-linkki. Tämä tulee sinne mun IGTVn puolelle ja sen lisäksi tämä tulee YouTubeen. Mä latailen sen sinne varmaan heti jo tänään. Laittakaa jakoon niille ihmisille. Mulle, että mä lataan tämän tuonne Facebookin puolelle, koska tässä on tosi tärkeä asia.
Milloin seuraava valmennus etänä? Seuraava Saa mitä haluat -valmennus on itse asiassa 3 viikon päästä Tampereella. Ja siis se on etänä kokonaan, mutta se on Tampereen Saa mitä haluat -valmennus. Hyvä. Ja Viru viekö niin hyviä ideoita. Tämä menneisyyden taakse jättämiseen on hyvä lisää tuo, että ne solut on uusiutunut. Voin ajatella, että yksikään niistä soluista ei ole enää tänä päivänä olemassa ja ne uusiutuu nytkin koko ajan. Totta, vahvuus on se, mitä on oppinut ja oppinut kohtelemaan toisia hyvin. Hyvä. Yes. Ajatukset esiin, miksi olin niin typerä, tyhmä, miksi annoin tämän tapahtua? No edelleen, nämä olivat näitä Marikan lauseita, miten sanoin lempeämmin. Mitä jos käyttäisit sitä Byron Katien juttu siihen? Miksi olin niin typerä? Koska olin niin typerä? On, niin kuin, siis, ja tämä tarkoittaa sitä, että niin kuin, alas suhtautumaan huumorilla. Mä oon paljon puhunut siitä, Marika, sulle, mutta muutenkin siis silleen, että otetaan rennommin omat ajatukset. Ja myöskin, kun teillä on niitä ajatuksia siitä koulukiusaamista, alas suhtautumaan rennommin niihin juttuihin. Ja varsinkin, jos siitä on pitkä aika, niin nyt on aika jättää ne pois. Miksi olin niin typerä tyhmä, koska olin niin typerä tyhmä? Siis sille, että miksi annoin tämän tapahtua? Koska annoin tämän tapahtua. Sä teet parhaas, mitä sä pystyit silloin. Toinen tapa sanoa nää niin kuin siis jollakin tavalla lempeämmin, niin on siis se, että niin kuin sanoa itselleen, että mä tein silloin parhaani. Mä tein sen parhaani, mitä mä pystyin silloin. Mä sanoisin tällä tavalla. Hyvä. Ja sitten viimeinen kohta, eli se mitä me ollaan käsitelty, niin käytiin läpi, että se koulukiusaaminen on tapahtunut sellaiselle silloiselle ihmiselle, joka on silloin ollut. Me käytiin läpi, että millä alkaa tekemään iloiseksi sitä omaa elämää onnelliseksi, niin sillä, että aloittaa harjoittelemaan Saa mitä haluat -prosessin vaihetta 1, eli harjoittelemaan tyytyväinen, onnellinen, nauttimaan elämästä, kun mikään muuttuu. Käytiin läpi sitä, että tehdään päätös uuden elämän aloittamisesta, siitä, että siirrytään eteenpäin. Siihen liittyy anteeksiantamista, sekä anteeksiantamista itselle että niille ihmisille, ketkä on kiusannut meitä. Sitten se, että nähdään se mahdollisuus, että mitä meillä on. Että voi olla, että me ei osattu luoda ystävyyssuhteita sen takia, että meitä on koulukiusattu eikä ollut ystäviä koulussa, niin se, että ruvetaan näkemään niitä ihmisiä, ketä on tänä päivänä ympärillä, entä mahdollisuuksia, 7 miljardia ihmistä, meillä on täällä taatusti ihmisiä, jotka tykkää susta. Ja mä tiedän sen, että jokaisesta, niin kuin jokaiselle riittää täällä ihmisiä. Sitten käytetään sitä menneisyyttä voimavarana. Ja vielä viimeinen juttu on se, että mieti, missä sä haluat olla. Missä tilanteessa sä haluat olla omassa elämässä. Mistä tilanteessa sä haluat olla? Ja siihen liittyen, tää on siis ydinjuttuja tietysti tästä mun niin Saa mitä haluat -ajattelusta, Saa mitä haluat -kirjasta, valmennuksista. Se, että kuvittelet sen tilanteen, missä sä haluat oikeasti olla omassa elämässä. Ja nyt voin tehdä tää yhdessä silleen, että jos vaan pystyt siellä, missä ikinä oot, laita hetkeksi aikaa silmät kiinni. Ja siinä, kun saat silmät kiinni, niin kuvittele se tilanne, missä sä haluat olla. Ja sun ei tarvitse tietää, miten tää on mahdollista. Tää tulee sit Saa mitä haluat -asenteesta. Sun ei tarvitse tietää, miten tää toteutuu, miten sä onnistut siinä. Sulla on vapaus pystyä tähän ja sulla on vapaus olla tää ihminen ja tehdä niitä asioita, mitä sä kohta kuvittelet. Ja mä haluaisin, että sä kuvittelet sun elämässä tilanteen. Ja sun ei tarvitse tietää edes, miten lähellä tai kaukana se on sun elämässä, mutta kuvittele paras mahdollinen tilanne, missä sä haluat olla. Ja paras mahdollinen tilanne sillä tavalla, että sä oot tilanteessa, missä se koulukiusaaminen ei enää häiritse. Sä oot tilanteessa, missä sä oot onnistunut kääntämään ne koulukiusaamisen arvet sun voimavaraksi, vahvuudeksi. Sä näet, mitä sä oot oppinut siitä. Ja mitä sä voit käyttää sitä, miten sä voit käyttää sitä, mitä se koulukiusaaminen on tuonut sen elämään, niin sun tulevaisuudessa hyödyksi. Sen lisäksi jollakin tavalla koet itsesi enemmän rakastuneeksi itseesi, sulla on hyvä olla itsesi kanssa, sä koet itsesi onnelliseksi, sun elämä näyttää hyvältä, sun elämä tuntuu iloisemmalta, onnellisemmalta, sä nautit elämästä enemmän, sä oot toteuttamassa sun haluamia asioita ja sen lisäksi sun ympärillä on valtava hyviä ystäviä. Semmoisia ystäviä, joita sä voit sanoa sydänystäviksi tai
niin kuin elämän parhaimmiksi ystäviksi. Semmoisia, kenestä sä oot äärettömän kiitollinen, että sulla on sellaisia ihmisiä ympärillä. Ja sun ei tarvitse tietää, miten tää tapahtuu, miten ikinä se olisi mahdollista, mutta kuvittele tää kaikki. Ja nyt kun mä lasken 3, niin tää kaikki muuttuu todeksi. YKK, nyt se on totta. Sillä tavalla, että sä oot elämässäsi tilanteessa. Sä oot ikään kuin uudelleen rakastanut itseesi. Sä oot antanut itsellesi anteeksi. Sä oot antanut anteeksi niille koulukiusaajille. Sä oot sen lisäksi luonut hurjan upeita ystävyyssuhteita. Sulla on aivan upeita ihmisiä ympärillä, jotka tykkää susta, rakastaa sua. Ja ne on sun semmosia sydänystäviä. Sä välität heistä, tykkäät, rakastat heistä. Ne on ihan äärettömän kullan arvoisia sulle. Sä oot toteuttamassa elämässä sun haluamia asioita ja ne koulukiusaamisasiat, ne on kääntynyt isoksi voimavaraksi, vahvuudeksi sun omassa elämässä. Ja sä oot siirtynyt elämässä eteenpäin. Ja siinä tilanteessa kato sun tulevaisuutta, kato sun elämää ja oo kiitollinen siitä, mitä sulla on. Ja kato, mitä kaikkea sun elämässä on mahdollista nyt. Miltä sun elämä ja tulevaisuus näyttää, kun kaikki on muuttunut tällä tavalla hyväksi. Fiilistele hetken aikaa sitä, miltä tää tuntuu, kun kaikki on muuttunut hyvin päin. Ja mä tiedän, että tää kaikki on sulle mahdollista. Ja vielä paljon enemmän. Hyvä. Voit jäädä tuohon fiilikseen ja fiilistellä sitä rauhassa. Ja sit kun haluat, niin voit tulla tähän hetkeen. Mä vielä vastaan teille joihinkin kysymyksiin. Mutta tää on se, mihin mä haluan, että sä meet. Lähet kohti sitä, mitä sä haluat. Teet päätöksen lähteä eteenpäin. Jättää se menneisyys taakse. Katse eteenpäin, ottaa ne koulukiusatun lasit pois ja katsoa elämää uusin silmin ja uusin mahdollisuuksin. Yes. Tervetuloa takaisin. Ja hyvinvointifiilis sanoo 7 miljardia ihmistä, johon voisi tutustua. Wow, jokaisella on omaa tarinaa. Kyllä. Hei, vaikea suhtautua rennommin, sanoi Marika, ja huumorilla, koska se on mun arvoista tärkein, eli kyse avioliitosta. Okei, että miksi se tapahtui niinkö? No edelleen, sä oot tehnyt sun parhaat päätökset, kun sä oot tehnyt, ja sä voit vaikuttaa tässä hetkessä niihin. Suurimman saaks sä pystyt itse vaikuttamaan sillä, miten sä itse koet asioita. Ja sillä valinnalla, että päätätkö sä nähdä hyvää siinä toisessa ihmisessä, teidän avioliitossa, sun elämässä vai niitä ikäviä puolia. Niin kun joka hetki sä teet valinnan, että kumpaa sä haluat nähdä. Ja se vaikuttaa siihen, että miten teillä menee. Tää tämmöisenä lyhyenä juttuna tähän. Hyvä. Hei, tää oli tämmönen vähän pidempi live. Tosiaan, ja olisi kiva kuulla teille, että mitä te saitte tästä, mikä oli teille tärkeää tässä livessä. Mun täytyy siirtyä ihan justiinsa eteenpäin. Mä toivon, että tämä on ollut teille hyvä ja tärkeä live. Ja jos sä tiedät jonkun ihmisen, jolla on koulukiusatun kokemus ja on ollut vaikea päästä siitä eteenpäin, tai voi olla joku muukin asia, tässä on monia asioita, mitkä auttaa semmoisiin asioihin, että mistä niin kuin olisi tärkeää päästä eteenpäin elämässä, niin jaa tämä, joko tämä IGTV-video tai sitten YouTube-video eteenpäin. Ja YouTubesta löytyy siis Ilkka Koppelomäkin kanavalta tämä. Hyvä. Ja muuten laittakaa teidän tarinoita, saa laittaa mulle someviestinä tulemaan ja kuulen mieleni sitä, että miten te olette siirtyneet elämässä eteenpäin. Ilman koulukiusaamista tarinani olisi paljon tylsempi, enkä olisi se ihminen, joka olen nyt, joka minusta tulee. Hei, mahtava, tärkeä oivallus, tärkeä ajatus. Ja vastaavasti muita juttuja teille. Ja voi olla hyvä, että jos tämä oli sulle tärkeä live, niin et katso tämän vielä uudestaan sillä tavalla, että saat niin kuin pohdiskeltua näitä asioita enemmän. Hyvä. Mutta hei! Ihan älyttömän paljon voimaa, ihan älyttömän paljon tsemppiä teille. Iso kiitos seurasta tässä liveessä. Ensi viikolla taas uusi live. Huomenna parisuuden live 8:30 aikaan Uskalla innostua -kanavalla. Ja joka päivä uusi 5 minuutin video itsensä kehittämiseen mun eri kanavissa. Eli laitahan nekin katsontaan. Nähdään taas ja niin kuin sanoin, kaikkea parasta sun päivää. Moi!